Odotettavissa huomisen Normaali kuin neste. Itäosassa heikkoa tuulta ja verrattain selkeää. Huomenna päivällä paikallisten sade- tai ukkoskuureen todennäköisyys kasvaa. Päivän ylilämpötila on tänään ja huomenna 22–27 astetta. Yön alin lämpötila 10–15 astetta. Mönkiällä. Länsiosassa hieman voimista. Kamerakuva Norma kuin neste. Traktori kilvis tuo varmaan. Tänään on verrattain selkeää. Iso kanistarikin oli viety, se vesikanistari. Kaikkia ne vie. Päivän ylilämpötila on tänään. Tässä on ukka nuori mies, se on vanha. Vanha äijä veti Mönkiällä. Toista kehtaa kattoo tuolla. Yön alilämpötila on 11–16 astetta. Äijä katto. Myös Pohjanmaalla ja Kainuussa enimmäkseen heikkoa eteläpuolesta tuulta. Missä on taas hai? Länteen kääntyvää tuulta. Vaihtelevaa pilvisyyttä ja tänään paikoin sadekuuroja ja huomenna yleisemmin. Ja päivän ylilämpötila on tänään 16–21 astetta, huomenna sama tai hieman alempi. Katsella, ei roisiva söikö yksi auto. Lapissa enimmäkseen heikkoa. Kiitos.